Luotan sydämen ääneen sulle puhuessain. Puhu ja pysy elämäni loppuun asti omanain. Pysy omanain. Pysy omanain. Siis toi oli ihan uskomaton. Sä oot todella lahjakas. Sitä ollaan, mä ajattelin vaan vetää ne. Sä oot uskomattoman lahjakas. Pyritään vielä joku Samuli-Eerma. Jos sä tahdot niin, tulen jouluksi kotiin, ei mitään hätää. Kaksi vanha... Ei kun toi on Juha Tapio. Se on Juha Tapio.